No hei hei, onpas mukava nähdä sinut uudestaan siellä. Eilen me puhuimme tuliketon tarinan ykkösosan. Nyt minä kerron sinulle sen tarinan tuliketosta. Elikkä pimeänä ja kylmänä yönä on sellainen kettu repolainen, niin sanottu tulikettu, joka juoksee hangella. Ja kun sen häntä osuu siihen hankeen, joka on kylmästä, oikein semmoinen kova ja kiiltelevä, niin siitä nousee semmoisia pieniä kiteitä tuonne taivaalle. Ja kun ne sinne nousevat, niin sieltä ne loimottavat revontulina ympäri metsän ja ympäri tämän laajan maailman. Ja silloin, kun ne näkyvät, niin kaikki metsän eläimet tietävät, että kaikki on metsässä hyvin. Ja samoin nykyajan ihmisetkin ihastelevat revontulia ja pitävät niistä todella paljon, ihan niin kuin minäkin. Pidäthän sinäkin revontulista. Oletko muuten nähnyt sellaisia?